Hei, mä oon Keräsen Johanna ja tällä videolla kerron tarkemmin minkälaisen yhteyspäällikön Pohjois-Suomen YTA-alue minusta saisi. Mä oon pitkään työskennellyt sosiaali- ja terveydenhuollossa erilaisissa kehittämistehtävissä, ollut rakentamassa monitoimijaisia verkostoja ja mun työydintä onkin ollut yhteistyörakenteiden vahvistaminen. Monitoimijaisten verkostojen rakenteena mulle on tärkeä kumppanuuksiin perustuva yhteistyö, missä kaikki toimijat ovat tasavertaisesti ja selkeästi osallistuvia. Käytännössä luottamusta rakennetaan sillä, että käydään avointa vuoropuhelua toimijoiden kanssa, läpinäkyvää tietoa jaetaan ja meidän toimijoiden roolit on selkeästi yhdessä määritetty. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että rooleista ja vastuista on sovittu, päätöksenteon perusteet ovat kaikille käytettävissä ja yhdessä on sovittu prosesseista. Mä lähestyn kehittämistyötä hyvin vahvasti strategiatyön näkökulmasta. Mä pyrin yhdistämään monialaista osaamista ja analyysitietoa, jotta me pystytään hahmottamaan laajoja kokonaisuuksia ja suunnitella toimia, jotka edistää tämän YTA-alueen sopimusten tavoitteita ja asukkaiden palvelutarvetta. Tässä YTA-alueen yhteyspäällikön tehtävässä mä näen oman roolin vahvasti sillanrakentajana, joka yhdistää eri toimijoiden osaamista, tukee yhteisten rakenteiden toimivuutta, tuo niitä strategisia tavoitteita sinne käytäntöön. Mulle on ominta yhdessä tekeminen ja eri toimijoiden osallistaminen. Tällaista toimintakulttuuria mä haluan tuoda Pohjois-Suomen YTA-alueelle. Lämmin kiitos.